Matrapalloveikot, Sotkamojyvy tänään 0-2, jaksot 1-3 ja 2-6, 3 pistettä lähtee Sotkamoon. Paikalla pelijohtajat Sotkamolta Jani Komulainen, kotijoukkueelta Petri Tuva, ykköspalkitut Niilo Pirkkoniemi Sotkamolta ja Juuso Lattu kotijoukkueelta. Aloitetaan perälle ykköspalkittu Niilo Pirkkoniemi. Tänään teiltä aika väkevä esitys, oliko tämä niin sanottu rutiinisuoritus Niilo? No en tiedä sitä väkevästä, oliko se niin väkevää, mutta pystyttiin tekemään silloin kun piti niin tarvittavan määrän juoksuja ja ulkona piettiin ihan hyvin homma kasassa. Niin tämä oli ihan semmoinen ihan hyvä peli. Niin, pelikeli oli tänään aivan loistava. Itsellä 4 tuotua tänään ja kärkilöidikin näytti, että meistä tekee maailmassa mitä kautta. Mistä ne kahtot peliä, mutta ihan ok peli tehty. No, miten tästä sitten kotimatkalle aamuista kotoa? No, ihan viimeistä. Kiitoksia Niilo, kun lehdistellään Niilolle kysymyksiä. Jos ei ole, niin voidaan päästä Niilo, painat sen mikin eteenpäin, niin voidaan päästä annetaan Juusolle. Niin Juuso, vierailija on tänään 3 pistettä aurinkoisessa kelissä, ei vaan tänään muuta. Niin, no kaverilla on mahdollisuuden ottaa siitä jakso. Jakson, että 3 juoksua teki, 2 annettiin räpylästä. Mutta ei meistä kuitenkaan lähelläkään oltu. Et oli aika huono ilme, että en tiedä mistä johtui, ettei saatu oikein sitä kunnon latausta siihen hommaan. Tiedätte, että pystytään oikeasti haastamaan tänään kaveria. Varmasti kaikki uskoo, että tästä tulee tiukka peli, jota pelaa tosissaan voitosta, mutta jotenkin jäi semmoinen vähän huono fiilis sitten, että ei oltu niinku pelissä sisällä ollenkaan. Ja oltiin siis huonompia. Niin, tiistaina ilme oli tosi kirkas, mitä tapahtui kahdessa päivässä. En osaa sanoa, sitä pitää olla jätkeä kanssa. Tosissaan silloin oli tiistaina oli hyvä, se lähti Haminasta, oli tosi kova voitto meiltä. Ja sitten oli tiistaina erittäin hyvä peli kotona. Ja en tiedä, pitää jutella jätkeä kanssa, mistä johtuu. Itsellä kuitenkin Juuso tänään varsinkin tuo ykköstilanteen purku 6 kärkilyöntiä 7.9, niin pallo kävi hyvin mailla. Joo, ei pelkää virheitä, niin silloin tulee onnistumisiakin. Kiitoksia Juuso. Esitellä kysymyksiä, niin päästetään Juusokin tuonne perryttelemään. Ja sitten otetaan tämä, ei niin kokenut pelijohtaja, mutta kokenut peluri, eli Jani Komulainen, niin oliko tämä Jani nyt teiltä sellainen rutiinipeli? No kyllä se ehkä voidaan sellaiseksi lopulta luokitella. Siihen ei kyllä lähtökohtaisesti ollut tarkoitus millään tavalla, mutta siinä vaiheessa kun huomattiin, että ollaan hivenen parempi joukkue kentällä, niin ei kyllä ihan parhaimpaan sitten pystytty. Että ikään kuin tarkoitan sitä, että jos olisi vielä ollut kirkkaampi mieli ja kirkkaampi ajatus, niin olisi saattanut olla vielä selvemmät lukemat. Plus sitten noita räpylävirheitä tuli nyt pari kappaletta ja sitten koden vielä lipsaus siihen väärä. Että nämä on niitä just, että ei ihan 110% olla pelissä mukana. Mutta erittäin niin tyytyväinen olen tähän kuitenkin tulokseen sillä tavalla, että 22-3 tilannetta. Ja nyt Jereillä tänään oli heikompi päivä, sillä tuossa kärjessä, että 2-8 kentällä minulta, niin siitä huolimatta, että kyllä se osoittaa meidän joukkojen laajuutta, että pystytään laajalta tekemään tilanteita ja sitä kautta niin näille jokereille saamaan ruoka. Niin, teillä vahva jokerin kaksikko tänään, Rönkkönen 3 ja Rope 2 vaihdot tuossa kesken peli oikeastaan jokereiden järjestystä. Aluksi Rope tuli purkamaan tilanteita ja sen jälkeen Lauri, oliko mistäs moinen kesken peli? No meillä on kaksi erittäin hyvää jokeria ja siinä kohti mä katsoin, että Lauri on tänä päivänä kovemmassa iskussa ja annoin sitten hänelle mahdollisuuksia enemmän päästä lyömään ekalla ja kyllä taisi vaan kahdesti päästä kotiuttamaan. Ja se on sinällään hyvä tilanne, että jommalla kummalla kun kulkee, niin juoksuja tulee ja sitten kun tosissaan on se päivä, että kulkee molemmilla, niin sitten niitä tulee enemmän. Sitä ainakin Niko Korhonen ja Antti Hartikainen pointtuu rosterista, milloin poikia voidaan odottaa koko päivän. No varmasti niin Antti on aivan lähiaikoina, että olisi ollut jo tänäänkin pelikuntuna ja innokas pelaamaan, mutta niin kuin koko ajan yrittänyt sanoa näissä, että maltilla meidän pitää edetä ja mitä riskejä ei saa ottaa. Että varmaan niin mietitään jostain sunnuntaita Antin osalta ja sitten Nikolla
on taas sellainen tilanne, että on ottanut kevyemmin tämän viikon, ei ole vielä tehnyt kovia harjoitteita sinällään, että hänen kanssaan sitten mennään ensi viikkoon ja katsotaan siellä tilannetta. No sunnuntaina on vastassa sitten Oulun vieressä. Pelinjohtaja rehtori, matka jatkuu kuuleman mukaan huomenna aamulla kirkko ja lauantaina kevätjuhla ja sitten pissi keskitytään loppukesäpäsiksi. No näin se menee, että on kyllä loistava juttu, että kesäkuu kääntyy tässä ja huomenna tosissaan käydä kirkossa ja sitten todistukset käteen pieni juhlallisuuksilla lauantaina ja sen jälkeen tämä on pelkkä pesäpallo. Kiitoksia Jani. Sitten otetaan Petri tuo. Petri on hyvä analysoimaan pelejä, niin että heti tämä alkuun vaan avoin kysymys, että kuin peli tänään? No ei ollut oikein hyvä, että Lantiainen latto onnistui hyvin, mutta laskeskelin tässä odotellessa, että meillä on 1/10 on kakkostilanteen pääpurkajat Niko. Kakkostilannetta, mikä on tilastollisesti tämän pelin helpoin väli. Et siihen me nyt kaaduttiin sitten tänään. Ja sitten räpylävirheitä ja vähän hermostumista. Ja sitten siellä on semmoista, että vähän kokemattomuuttakin meillä on tuossa noin. Ja siellä on opettaja oli vastassa sitten taas teillä yhdelläkin meidän miehellä, niin se vähän toi ylimääräistä siihen, että tuli vähän sitten pohellusta, mutta ei se mitään. Tästä mennään eteenpäin. Tää oli meiltä heikko peli. Eka jakso Sotkamo oli ihan vaan niinku töissä. Ihan virkamiesmäistä peliä, mutta ei ollut ottajaksmäistä, niin sitten loppuun kohden, niin ei se mahdottu Piipun Niemelle eikä Antti Korhoselle yhtään mitään. Ne teki ihan mitä halusi. Sitten se tuli ja sitten kun on vähän palvelut ja näin hyvät lyöjokerit, niin tuo tulos ei ollut jakoja. Niin, molempien jaksojen alussa kuitenkin tapettiin jaksovoitoista, kimmerettiin molemmilla jaksoilla tasoihin. No joo, mutta se on vähän näennäistä, että pitää päästä siinä ekan jakso se 2-1 johtoa, että vielä laittomaksi semmoinen puolittainen ylleri otto, että siellä vähän sotkamoketta seisoo, mutta kotipesä laittomaksi taas hurskaisin jäädä se lyönti, mutta olisi päästy johtoon, niin se olisi antanut pikkasen. Niin ehkä sitten nostanut meitä, mutta ei se ilmeisesti ole vaikea tuoda joka peliään semmoinen todella semmoinen ilmeikäs juttu, mutta tänään ei onnistuttu ja Sotkamo oli ansaitusti parempi. Sunnuntaina perässä Seinäjoki, mitä tässä välissä tapahtuu? Ei kummempi, vähän huilataan ja treenataan ja sitten lähdetään innolla Seinäjoen kaataan. Ja seuraava kerran ensi viikolla keskiviikkoon sitten kankaapalla. No niin, ne menee silleen, että taitaa olla sen sarjan ohjelmassa. Kyllä näin. Kiitoksia Petri, onko lehdistöllä kysymyksiä? Kyseltiin tyhjentävästi. Ei mitään, jos ei ole kysymyksiä, niin onnittelut Jymylle 300 pinnasta. Toivotellaan kiitoksia käynnistä ja toivotellaan hyvää kotimatkaa. Tämä on tässä.